Pitäisikö kokeilla kynsilakan poistoainetta? Se yleensä teho kaikkea. Poltta mun ihoa. Hei, kiitos. Viha Janne. Kumpa mä en edes koskaan tavannutkaan sitä. No, olin mäkin. Tuntematon numero. Joku idiootti yrittää soitella. Entäs se on Helena ja Seppo? Tale? Hei Onni, opinto-ohjaaja Hurskainen tässä. Anteeksi, että mä kotiin soittelen, mutta näin vakava asia ei voi odottaa. Mikä vakava asia? Se, että sua kiusataan koulussa. Jos mä oisin tiennyt, mä oisin kohdellut sua toisin. Mut se pyljyöt oli pelkkä vitsi. Sun ei tarvitse suojella kiusaajias. Koululla on nolla toleranssi sen asian suhteen. On ensiarvoisen tärkeää, että sulla on koulun ja kodin yhteinen tuki. Otan yhteyttä sun vanhempiin. No Ruotsissa. Eiköhän tää asia silti järjesty. Hyvää yötä, Onni. Äitä. Kuka se oli? No Hurskainen. Se luulee, että mä oon koulukiusattu. Pylly. Onni. Tules tänne ruokan eteen. Mä kuulin, että Onnia on kiusattu. Kuka teistä tunnustaa tehneensä tämän? Eiks me voitais antaa tämän asian vaan olla? Ei. Meidän koulussa ei kiusaamista suvaita. Jokainen teistä saa vuorotellen tulla pyytämään Onnilta anteeksi. Kuka uskaltaa olla eka? Sori. Ihan tosissaan. Sehän oli esimerkillistä. Hyvä Haukkala. Seuraava. Mä oon tosi pahoillani. Tosi kurja juttu. Hyvä Vanessa. Seuraava. Hei, anna se tänne. Se on mun. Se on mun. Juoruämmä. Mä en sanonut Hurskaiselle yhtään mitään. Miksi kaikkien piti sit pyytää sulta anteeksi? Mistä minä tiedän? Kuka ikinä ton kirjoitti on Nero. Sä oot looseri. No mitä sä teet? No mun pipo on tuolla. Sitten taas tää opinalaama kimppuus. Niille ei oo näköjään mitään rajaa. Mitäs tätä jatkuu joka päivä? Mä en kestä. Sä varmaan tarvit tätä, jos sun päästä alkaa taas valut tavaraa. Ainakin hirveä haju sun ympärilläs leijuu. Jos teillä on jotain sanottavaa, niin sanokaa se meille. No, et sä osaa enää puhua. Ootteko te ihan hulluja? Ei, ku pyllyjä.